Ja, pyykkikone konekin on pyörinyt. Täysin avas. Sly Cooper. Vaudis. Joten? Sinä turpa paska. Me ei olla oltu lakossa sitten lapsuuden. Anteeksi herra. Munat! Me typerät metsurit haluttaisiin osallistua munametsurin kisoihin. Mutta jos kuitenkin haluat raaputtaa varoitamme mustien miesten perskarvoista. Mainitsiko s**kin vahingossa? Senkin. Aane paskiainen. Halleluja! Ei nyt siis surra! Vittu hiljaa! En todella mene sen autajaisiin. Kaikki tietää, jos pistää jotain, niin kuolee. Niin miksi tuli tätä oravaa? Täh! Olitko ajanut autolla ikkunan läpi? Kengät sidottuna toisiinsa 40 kilometriä tunti. Päivä. Ei elämästä saa. Kuski, ei sillä se on autoa. Se oli vain pizzakuski.